Morjens. Nyt ei olla aamussa, vaan tuossa laitoin lapset kotiin ja tyhjentelin tuota puutyöluokkaa ja jäin sitten istumaan tähän luokkaan hetkeksi aikaa olemaan ihan rauhassa ja yksin. Jotenkin tuntuu, että tämmöinen murhe ja suru-uutiset ei niin kuin väisty. Isä soitti tuossa aamupäivällä ja kertoi sitten sisarensa pois menosta, kuolemasta viime yönä. Mä vaan huomaan nyt, että sielun tila on semmoinen, että se niin kuin kaikki tällaiset vetää niin kuin tosi alas. Ja mä oon tässä psalmien kirjaa selannut ja katsellut tuttuja psalmia ja hakenut sellaista jonkin sortin lohdutuksen sanaa, joka niin kuin uppoaisi tuonne syvemmälle. Ja se, että ensimmäisenä tuli mieleen psalmi 102. Mä voin siitä alun lukea, mutta se on niin jotenkin rankka psalmi. Et sitä pitää niin kuin pohtia, kun sitä lukee. Et lukea se tässä näin ääneen ja kommentoida, niin se voi olla vähän liian raskas. Psalmi 90 menee taas sitten tämän tilanteen niin kuin ytimeen suoraan. Se on otsikoitu ihmiselämän lyhyys ja Jumalan ikuisuus. Ja tämä on nimetty Mooseksen Jumalan miehen rukoukseksi. Ja Mooses rukoilee näin. Herra, sinä olet meidän turvamme polvesta polveen. Jo ennen kuin vuoret syntyivät, ennen kuin maa ja maanpiiri saivat alkunsa, sinä olit. Jumala, ajasta aikaan sinä olet. Se, että niin kuin läheisten ihmisten kuolema saa niin kuin ajattelemaan myöskin niin kuin sitä oman elämän lyhyyttä ja jollakin lailla mitättömyyttäkin. Et jokainen polvi, sukupolvi kerrallaan astuu täältä ajasta iäisyyteen ja pois. Ja välillä niin kuin miettii sitä, että onko tässä niin kuin mitään järkeä. Mutta sen takia tulee niin kuin tähän rinnalle tämä Mooseksen ajatus, että Jumala, sinä olet. Me jatketaan. Sinä annat ihmisten tulla maaksi jälleen ja sanot, palatkaa tomuun, Aadamin lapset. 1000 vuotta on sinulle kuin yksi päivä, kuin eilinen päivä mailleen mennyt, kuin öinen vartiohetki. Me katoamme kuin uni aamun tullen, kuin ruoho, joka hetken kukoistaa, joka vielä aamulla viheriöi, mutta illalla kuivuu ja kuihtuu pois. Sinun vihasi musertaa meidät, kiivautisi saa meidät järkkymään. Sinä otat syntimme silmiesi eteen, salaisetkin synnit sinä paljastat katseellasi. Vihasi alla meidän päivämme vaipuvat, vuotemme haihtuvat kuin henkäys. Jumala näkee meidän elämän, näkee meidän läpi ja näkee meidän pahat teot ja ajatukset. Ja Jumalan kiivaus tulee viimeisenä päivänä meidän eteen. Jumala on siis oikeudenmukainen. Me saamme tuomiomme meidän elämän mukaan. Et oikeastaan vaan sitten Jumalan rakkaus voi tavallaan, mutta Jumalan rakkaus pelastaa meidät hänen kiivaudeltaan. Ehkä avain aukeaa tuosta 13. jakeesta eteenpäin. Herra, käänny jo puoleemme. Kuinka kauan vielä viivyt? Armahda meitä palvelijoitasi.
Ravitse meitä armollasi joka aamu, niin voimme iloita elämämme päivistä. Niin kuin annoit murheen, anna meille ilo. Yhtä monena vuotena kuin vaivamme kesti. Anna palvelijoittesi nähdä suuret tekosi, anna lastemme nähdä kunniasi loisto. Herra, meidän Jumalamme, ole lempeä meille. Anna töillemme menestys, siunaa kättemme työt. Et Jumala kuitenkin kuuntelee meidän rukoukset ja pyynnöt, kun me pyydetään häneltä lohdutusta, iloa. Aina vuorollaan, kun sitten nämä raskaat päivät menee ohi. Sellainen ajatus tässä on, että mihin sitä jaksaa ja mihin sitä pystyy ja miten sitä niin kuin ihminen menee eteenpäin, kun elämä on hankalaa ja haastavaa ja ahdistavaa. Ja ehkä tämä psalmi 103 antaa vähän vastausta tähän. Herra, ylistä Herraa minun sieluni ja kaikki mitä minussa on. Ylistä hänen pyhää nimeään. Ylistä Herraa minun sieluni. Älä unohda mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Hän antaa anteeksi kaikki syntini ja parantaa kaikki sairauteni. Hän päästää minut kuoleman otteesta ja seppelöi minut armolla ja rakkaudella. Hän ravitsee minut aina hyvyydellään ja minä elvyn nuoreksi kuin kotka. Eilen, vai oliko se toissapäivänä, kun mä menin käymään hiihtämässä ja katoin taivaalle ja siinä mun yläpuolella lensi kotka. Ne ei ole kauhean tavallisia lintuja näilläkään leveysasteilla, vaikka niitä onkin täällä. Ja muutamassa kohtaa Raamattu käyttää tätä kotkaa semmoisena mielikuvana, jossa Jumala nostaa ihmisen sen oman elämän murheitten yläpuolelle ja vie elämää eteenpäin ja antaa uskoa ja voimaa. Silmää yritän tässä ajatella, että Raamatun sana ja Jumalan sana on se, jonka kanssa on hyvä viettää aikaa, etenkin silloin, kun tuntuu, että se on täysin järjetöntä ja oma toiminta ja oma elämä on niin kuin kaikkea muuta kuin hyvää ja Jumalan mieleistä ja edustuskelpoista. Siinä kohtaa sielun vihollinen tulee niin kuin hyvin helposti sanomaan, että et sä ole mitään. Sä oot tommonen, kun sä teet noin ja puhut noin ja elät noin. Niin sielun vihollinen iskee siihen väliin. Ja siinä on suuri vaara, että alkaa itse uskomaan sitä. Ja sen takia Raamatun lukeminen tuntuu tyhmältä ja penseältä. Mutta monta kertaa nämä psalmit on semmoisia, että sinne psalmien maailmaan kannattaa hetkeksi sukeltaa ja löytää sieltä Daavid, joka oman heikkoutensa ja pahojen tekojensa jälkeen astuu Jumalan kasvojen eteen. Tajuten oman huonoutensa ja mitättömyytensä. Ja näkee ainoaksi mahdollisuudekseen Jumalan. Niin samalla tavalla ottaa Raamattu käteen ja luottaa siihen, että Jumala toimii sen sanansa kautta ja antaa lohdutuksen. Ei se minusta parempaa ihmistä tee, mutta se antaa ymmärryksen siitä, kuka Jumala on ja että Isä on rakkaus. Taivaan Isän taskuun.